Onko ihminen kehitysvammainen, jos hänellä on kuulovamma? Ei. Onko ihminen kehitysvammainen, jos hänellä on jonkin sortin epämuodostuma vartalossaan? Ei. Onko ihminen kehitysvammainen, jos hänellä on puhevamma? Ei. Onko Lotta Hög kehitysvammainen? Ainakin hän itse väittää omassa videossaan 100 tilaajan spesiaali, tai oikeastaan se löytyy nimellä 100 spesiaali videossaan, ettei ole kehitysvammainen. Nyt mä näytän siitä klipin. Meillä peukut. Monkin ällaiset peukut. On sellaiset pyörät koppipeukut tai sellaiset. Sitten tää puhelimen on. No mä en voi ilmi tällaisena. Että moi. Se on puhelimen on. Mä en ole kauhean sellaisia kuulevia. Mua sellaiset hyvikuulevat. Voitti ääkuulemaa Jukka Hemmettu. Eli mä oon kuulokone. Mä oon siellä kuulokone. Että mä kuulen. Se toive. Mä ei oo mitään vammaa tai mitään väkivammaa tai mitään. Ja mä oon nyt joka yhdynyt vaan tällaisena, että mä ei oo mitään vammaa tai mitään. Ja kuten videosta näitte, niin Lotta Hög sanoo, ettei ole kehitysvammainen. Se, että ihmisellä on kuulovamma, jokin epämuodostuma vartalossaan tai puhevamma, ei tee ihmisestä kehitysvammaista. Lotta Högistä saattaa saada sen kuvan, että hän on kehitysvammainen, mutta jos hän itse sanoo, ettei ole kehitysvammainen, niin silloin hän ei ole kehitysvammainen. Ja jos ei se mene nuppiin, niin sitten ei voi mitään. Mä tein tämän videon sen takia, koska Lotta Hög saa niin paljon vihakommentteja, mutta onneksi on myös ihmisiä puolustamassa häntä. Ja toinen syy, minkä takia mä tein tämän videon, on se, että mulla oli väittely yhdessä Lotta Högin videoista. Ja hän ei nyt tuntunut millään käsittävän, että puhevamma, kuulovamma tai jokin epämuodostuma vartalossa, niin se ei automaattisesti merkitse sitä, että ihminen on kehitysvammainen. Ja mä toivon, että tämän videon jälkeen ihmiset ajattelee Lotasta eri lailla. Mutta muuta mulla ei sitten ollutkaan. Moro!